Vuosien ajan autoharrastajat ovat keräilleet kauniita Länsi-Euroopan luomuksia, kuten Renault, Fiat, Citroen, Hyundai, Peugeot ja Seat. Näissä autoissa näkyy selvästi yksi yhteinen tekijä. Tämä tekijä on suunniteltu epävarmuus. Kaikki nämä autot ovat valmistettu, kuin olisivat suunniteltu armottomassa humalatilassa, krapulassa, saatika pilvessä. Nämä automerkit eivät pärjää superioriteetin lunastaneille automerkeille, kuten Mercedes, Volvo tai bayerilainen moottoriviritelmä, BMW. On kuitenkin yksi automerkki, joka on onnettomin merkki Länsi-Euroopan luomuksista. Se on pitkään hallinnut huonoimman auton statusta toimivuuden ja käytännöllisyyden epäonnistumisissa. Jopa puolalaistaustainen neuvostomerkki FSO toimitti tuotantolinjalta parempaa laatua kuin seuraava merkki. Tämän auto on niin halpa, että sen saisi vaikka ei olisi töissä. Tämä auto ei ole suunniteltu ajettavaksi. Tämä automerkki ei edes tiedä mikä on auto. Tätä autoa et saa toimimaan, vaikka veisit fiksus autokorjaamolle korjattavaksi. Tämä auto ei edes käynnisty. Kyseessä on yksi ja ainoa, luistonestoa vailla oleva automerkki, Opel. Kuvassa esiintyvä Mercedes-kuski on taitojaan terottanut Alfa, jota ei kiinnosta Opel-kuskit. Mercedes saa katseet kääntymään, Ingman maidon maistumaan ja Opel muovinkin ruostumaan. Tässä näkyy tyypillinen Opel-kuskien rituaalin omainen kokoontuminen Itäkeskuksen metroasemalla. He uhraavat yhden Opelin jumalille metrotunneliin. Tässä näemme Opel-automalliston helmen, varsinaisen lippulaivan, Opel Astran. Sen moottori on kiinni jopa kolmella pultilla. Radion äänen voimakkuussäätö ei Opelissa toimi, ja siksi joudut pitämään tweakin timantit on ikuisia kappaleen täysillä koko autopesun ajan. Saatana. Voi Jeesus, miten laitetta. Ei jumalauta, kun tuo on. Kuten näemme, radio toimii. Samoin toimii myös ilmastointi, vaikka ääni onkin hiukan kovalla ilmastoinnin ollessa päällä. Turvavyöt autoon tulee ostaa lisävarusteena, sillä Opel ei niitä asennuta. Tässä näemme avainasetelman, jolla auton pitäisi käynnistyä. Aina näin ei kuitenkaan ole, ja siksi saatat heittää Opelisi suohon heti ostopäivänä. Kun käynnistät auton, kaikki valot välkkyvät. Tämä muistuttaa sinua siitä, että et ole niin sanotusti luokan terävin kynä ostaessasi Opelia. Mikäli moottorivalo jää päälle, sinun tulee ainoastaan toteuttaa täysihuolto autoosi. Kun päästät käsijarrun irti, älä suotta huoli siitä, että vilkku meni päälle. Se johtuu sähköviasta, joita autossa on lukuisia jo ostokunnossa. Toisaalta, jos moottorivalo menee päälle käsijarrun aktivoituessa, ei huolta, moottori tarvitsee ainoastaan vähän suostuttelua. Voit vaikka jutella moottorille kivoja, jotta se alkaisi toimimaan taas. Öljy- tai akkuvalon palaessa sinulla on vielä 40 kilometriä toimivaa ajoa. Sen jälkeen voit ajaa autosi suohon.
Tässä näkyy mittaristo. Nopeusmittari menee aina 200 kilometriin tunnissa saakka. Oikeasti kyseessä on auton arvioima matka kilometreissä, ennen kuin siitä täytyy vaihtaa moottori. Ja oikealla puolella näkyy moottorin lämpötila. Se on yleensä maksimissa. Tässä voit huomata bensamittarin. Oikeasti bensamittari kertoo litramäärän sijaan sen, kuinka monta desilitraa bensaa on varatankissa. Seuraavaksi voimme tutustua Opel Astran valotoimintoihin. Ne eivät toimi. Kun laitat Opelin pitkät ajovalot päälle, älä ylläty, jos tuulilasin pyyhkijät aktivoituvat. Opel on ajattelut aina askeleen pitemmälle. Saatat myös yllättyä, kun vilkun sijaan auton kattovalo menee päälle. Sentään nyt voit lukea aamulehteä samalla kun odotat liikennevaloissa. Toisaalta kun aktivoit kattovalon, voi olla, että auto lähtee peruuttamaan. Kun avaat Opelin konepellin, huomaat minkälainen kuraläjä on kyseessä. Autosi on megakolossaalinen työmaa. Tässä vaiheessa ajaisit mieluummin Alepa pyörää tai ostaisit vaikka Derby. Voit kaataa mehukattia öljyn sekaan, jotta auto kävisi paremmin. Useimmiten Opel-omistajat suosivat vadelman makuista mehukattia. Mikäli et ole vieläkään heittänyt Opelia rotkon pohjalle, tai harkitset edelleen sen ostamista, kannattaisi ehkä itsekin heittäytyä sillalta alas. Ei jumalauta, kun ei...